Tässähän on meillä taustalla Polar Bear tuoteperheen uusin tulokas eli Polar Bear Ultimate. Tämä on kehitetty saman OpenBuilds mekaniikan pohjalta, eli alumiiniprofiilit on tätä vanhaa tuttua, mitä on toisaalta helposti saatavalla joka paikasta. Koneen mekaaniset osat on jämäkämpiä kuin aikaisemmissa tämän koko luokan koneissa, ja tällä on saatu sitten kasvatettua esimerkiksi Z-liikematkaa tuonne 180 milliin. Suuri uudistus on koneen vetotavassa, eli tämä on kuularuuvivetoinen kone, ja 12 millin kuularuuvit on just sopivan jämäkät tämän kokoiseen koneeseen. Ja sen takia tämä mahdollistaa myös päivittämisen servoihin, jos joskus haluaa nopeuttaa konetta. Tässä koneessa on samat lineaarijohteet, mitkä on tuossa Polar B Plusassakin. Tämä pidentää huoltoväliä. Kone on käytännössä hyvinkin huoltovapaa. Kone toimitetaan vakiona X-Pro V5 piirikortilla. Me ollaan konfattu se kaikin puolin valmiiksi, eli se on siinä mielessä plug and play, kun asentaa omalle koneelleen tarvittavat ohjelmat, niin kone on heti käyttövalmis ja ei tarvitse osata asentaa, päivittää firmwareja eikä asettaa koneen config-tiedostoja ja säätää niitä, vaan kaikki on kunnossa heti suoraan paketista. Kaikki koneen johdot on tehty valmiiksi meidän toimesta. Niissä on liittimet ja ne on testattu myös toiminnan osalta. Kun kone on mekaanisesti kasattu, niin riittää, että kytketään vain johot paikalleen ja tehdään käyttöohjeen mukainen ensimmäinen testikäyttö. Kone toimitetaan kokoamattomana. Suomenkieliset ohjeet on sekä kokoamiseen että käyttämiseen, ja näihin ollaan panostettu aika paljon. Ja koneen kokoaminen on käyty meidän toimesta kohta kohdalta läpi sillä tavalla, että miten me se kootaan ja koottaisiin, niin näin me ollaan koottu myös se kokoamisohje. Suomenkielinen käyttöohje kattaa koneen peruskäytön, ohjelman asentamisen ja sen, kuinka töissä päästään alkuun. Ohjelmien käyttöä ei kouluteta tässä ohjeessa, vaan se on sitten ohjelmakohtaista. Piirikortti tukee standardia GRBL-muotoa, eli koneelle pystytään tekemään ohjelmia hyvinkin monilla ohjelmilla, kuten V-Carvella, Aspirella, Fusionilla. Konetta ohjataan tietokoneella, eli kone on yhteydessä USB-johdon kautta tietokoneeseen. Piirikortti mahdollistaa myös muita kytkentätapoja, mutta me ollaan konfattu se tuolla USB:llä toimivaksi. USB-yhteys mahdollistaa myös helposti käsiohjainten käyttämisen, koska konetta voidaan ohjata helposti myös näppäimistöllä. Eli näihin näppäinkomentoihin voidaan helposti, niitä voidaan ohjata käsiohjaimella ja tällainen jogata konetta helposti vaikka Xboxin ohjaimella. Piirikortti tukee suoraan digitaalista karanohjausta, eli käynnistää karan ja sammuttaa automaattisesti. Karaa pysytään lennossa säätämään nopeammaksi, hitaammaksi. Samoin on suora tuki myös inverterikaran käytölle, eli voidaan kytkeä taajuusmuunteella varustettu karaa kiinni. Samoin laserin ohjaus onnistuu sekä analogisena että PWM-signaalilla. Eli kone on tosi monipuolinen ja myös päivitettävissä moneen suuntaan. Tämä tarjoakin tosi hyvän aihion ihan harrastajasta ammattilaiselle asti, eli tähän hintaan saa todella paljon CNC-konetta. Tutustuhan koneeseen ja kysy meiltä lisää, jos asia alkoi kiinnostaa, niin kerrotaan mielellämme ja katsotaan, olisiko se sopiva kone sinun tarpeisiin.